Tervetuloa mukaan. Tänään syvennytään aiheeseen, joka varmasti kiinnostaa monia kodin remontoidia ja, tee se itse ihmisiä. Eli siis astian pesukoneen asentaminen omin käsin. Juu, Meillä on tässä pohjana pari Kodinkonemestarit-sivuston juttua. Toinen on sellainen ihan kunnon opas, ja toinen vähän pohtii, että milloin se itse tekeminen ylipäätään kannattaa. joo, juuri näin. Käydään siis läpi, mitä sun pitää tietää, jos mietit tätä projektia, mitä riskejä siinä on ja miten sen saa tehtyä turvallisesti. Kyllä. Ja katsotaan ne keskeiset vaiheet, työkalut, mitä tarvitaan, ja ne kohdat, missä voi mennä pahasti pieleen. Ja kalliiksikin. Joo, ne vesivahingot ei naurata. Eivät todellakaan. Ja puhutaan myös niistä vakuutusasioista ja siitä, että koska se ammattilainen on oikeasti pakko, tai ainakin tosi fiksu valinta kutsua paikalle. Hyvä. Aloitetaan heti siitä, mikä varmaan monia mietityttää. Saako sen tiskikoneen nyt sitten asentaa itse? Ja mitä se vakuutusyhtiö siihen sanoo? No, periaatteessa joo, saa asentaa. Lähteiden mukaan vakuutusyhtiöt yleensä hyväksyy itse tehdyn asennuksen, mutta siinä on ehtoja. Ahaa, mitäs ehtoja? No, sen asennuspaikan pitää olla valmiiksi tehty, siis että siellä on ne vesi-, viemäri- ja sähköliitännät just oikeassa paikoissa ja asianmukaiset. Ja sitten tietysti asennuksen pitää noudattaa laitevalmistajan ohjeita ja viranomaismääräyksiä. Ne on tehty ihan syystä. Joo, turvallisuussyistä varmasti. Nimenomaan. Sähköiskut, vesivahingot, niitä ne ehkäisee. Okei, eli lupa periaatteessa on, jos paikka on kunnossa. Mutta miten se vastuu sitten? No, se on se tärkein juttu tässä. Vastuu siitä, että asennus on tehty oikein ja kestää, on aina sulla itselläs. Jos jotain sattuu, vaikka tulee se vesivahinko ja syynä on virheellinen asennus, niin vakuutusyhtiö voi alentaa korvausta tai pahimmassa tapauksessa evata sen kokonaan. Eli siinä on iso riski kuitenkin. On siinä, jos se ei ole huolellinen. Selvä. No milloin sitten on ihan pakko, niin kuin ehdottomasti, soittaa putkimiehelle tai sähkömiehelle? No aina silloin, jos sitä asennuspaikkaa pitää muuttaa. Jos esimerkiksi vesipistettä tai viemäriliitäntää ei ole tai se on väärässä paikassa. Okei. Tai jos sähköliitäntää pitää muokata tai tehdä kokonaan uusi. Ja myös jos pitää tehdä muutoksia keittiön kalusteisiin, että kone mahtuu. Näissä tilanteissa ammattilainen on käytännössä välttämätön ja ehdottomasti suositeltava, varsinkin jos kyseessä on ihan eka asennus siihen paikkaan. Joo, ymmärrän. Ei kannata lähteä itse sähläämään putkien tai sähköjen kanssa, jos ei tiedä, mitä tekee. Juuri näin. Mutta oletetaan nyt, että paikka on valmis. Liitännät löytyy ja ne on oikeanlaiset. Mitäs työkaluja sitten tarvitaan? Ei yleensä mitään kovin erikoista. Ihan perussetillä pärjää. Ruuvimeisseli, sitten jakoavain tai putkipihdit niihin letkuliitoksiin. Vesivaaka on tosi tärkeä. Ja ehkä porakone, jos kone pitää kiinnittää kaapistoon. Ja ne ohjeet tietysti. Nimenomaan. Laitteen omat asennusohjeet on se kaikkein tärkein työkalu. Ne pitää lukea huolella läpi ennen kuin aloittaa mitään. Selvä. Ohjeet ensin. Käydäänkö sitten ne päävaiheet läpi? Miten se homma käytännössä etenee? Joo, käydään vaan. Eli ihan ekana varmistelu. Vesi poikki, joko siitä hanasta, mihin kone tulee, tai sitten pääsulusta. Joo, ettei tuu suihkua. Just. Ja sitten tsekataan vielä, että tietää, mihin mikäkin letku ja johto tulee liittää. Sitten se tulovesiletku, se liitetään vesipisteeseen, tiivisti kiinni, mutta ei saa vääntää hampaat irvessä. Miksei? No, liika kiristys voi rikkoa tiivisteen tai ne kierteet. Sekin voi aiheuttaa vuodon. Okei, hellasti mutta pitävästi siis. Entäs se poistoputki, se likavesi? Joo, seuraavaksi viemäriletku kiinni viemäriin. Ja tässä on tosi tärkeä juttu muistaa. Siihen letkuun pitää tehdä kunnon mutka ylöspäin liitosta, sellainen vesilukko. Ahaa, mikä sen idea on? Se estää sen, ettei likavesi ja hajut pääse virtaamaan viemäristä takaisin koneeseen. Ihan oleellinen juttu. Aivan, totta kai. Ei haluta vanhoja ruoantähteitä takaisin. Sitten sähköt. Joo, sähköjohto. Se kytketään aina suoraan maadoitettuun pistorasiaan. Ei koskaan mitään jatkojohtoja tai jakorasioita siihen väliin. Selvä. Ja kannattaa tarkistaa ohjeista, joskus valmistaja voi vaatia koneelle ihan oman sulakkeen. Okei. No niin, letkut ja johto on kiinni. Mitäs sitten?
Sitten työnnetään kone varovasti paikalleen sinne kolon pohjalle. Ja sitten tulee se, minkä tärkeyttä ei voi liikaa korostaa. No, Koneen tasaaminen vesivaalalla. Säädetään niitä koneen jalkoja niin kauan, että kone on ihan suorassa joka suunkaan. onko se niin tarkkaa? On todella. Se vaikuttaa pesutulokseen, siihen miten luukku tiivistyy ja erityisesti veden poistumiseen koneesta. Jos kone on kallellaan, vesi ei välttämättä poistu kunnolla. Oho, enpä olisi arvannut. Tärkeä pointti. Mitäs sen jälkeen? Sitten vielä kerran tarkistetaan kaikki liitokset, että ne näyttää hyviltä ja on kireällä, mutta ei liian. Ja sitten koekäyttö. Laitetaan tyhjä kone päälle, joku lyhyt pesuohjelma ja vahditaan tarkasti niitä liitoksia koko ohjelman ajan. Erityisesti kun kone ottaa ja poistaa vettä. Eli etsitään pieniäkin tippoja. Just niin. Pienikin tippa voi ajan kanssa aiheuttaa ison vahingon. Ja jos kaikki on kuivaa, No sitten hienoa. Homma on periaatteessa valmis. Sitten voi vielä kiinnittää koneen ohjeiden mukaan kaapistoon, jos se on tarpeen. mutta entäs jos käykin köpölösti? Testipesussa tai vaikka viikon päästä huomaa, että lattialla on vettä. Mitä sitten tehdään? No paniikkiin ei ole syytä, mutta pitää toimia heti. Vesi poikki välittömästi. Okei. Sitten tarkistetaan ne liitokset uudelleen, etenkin se kohta, mistä näyttää vuotavan. Joskus pieni kiristys auttaa. Tarkista myös tiivisteiden kunto. Mutta jos et löydä selvää syytä tai et saa vuotoa lokkumaan, niin älä epäröi, soita ammattilainen paikalle. Se tulee paljon halvemmaksi kuin ison vesivahingon korjaaminen. Joo, se on varmasti totta. Lähteissä mainittiin myös ne valmiit asennuspalvelut. Mitä semmoinen yleensä sisältää? Kyllä, esimerkiksi kodinkonemestarit ja monet muutkin myyjät tarjoaa palvelua. Yleensä siihen kuuluu vanhan koneen irrotus ja poisvienti, uuden asennus niihin valmiisiin liitäntöihin, testaus ja usein myös pakkausmateriaalien poiskuljetus. Eli se on sellainen helppo ja turvallinen paketti. Juuri niin, jos haluaa varmuuden ja mielenrauhan eikä halua itse ottaa sitä riskiä, niin se on hyvä vaihtoehto. Selvä juttu. Eli jos tiivistetään. Itse saa asentaa, jos paikka on valmis ja oot tosi tarkka ja noudatat ohjeita pilkulleen, mutta vastuu on sulla. Juuri näin. Ja jos pitää tehdä muutostöitä liitäntöihin tai jos vaan haluaa sen varmuuden, niin sitten ammattilainen. Näin se menee. Ja oikeastaan jätänkin sut ja kuulijat miettimään tätä, kumpi omalla kohdalla painaa vaakakupissa enemmän. Se tee se itse projektin tuoma ehkä säästö ja onnistumisen ilo vai se ammattilaisen tuoma varmuus ja mielenrauha. Hyvä pohdinta lopuksi. Se on valinta, joka jokaisen täytyy tehdä itse oman tilanteen ja osaamisen mukaan.